Nyt katson vain hän Jeesukseen. Nyt katson vain hän Jeesukseen. Nyt katson vain hän Jeesukseen. En paraiseen. Hän yksin on mun helmani. Hän maksoi kaikki elämäni. Mä siksi katson Jeesukseen. Nyt katson vain hänen Jeesukseen. Nyt katson vain hänen Jeesukseen. Nyt katson vain hänen Jeesukseen. En paraiseen. Hän yksin on mun herrani. Hän katsoi kaikki muutakin. Mä siksi katson Jeesukseen. Katson vain hänen Jeesukseen. Nyt katson vain hänen Jeesukseen. Nyt katson vain hänen Jeesukseen. En paraiseen. Hän yksin on mun herrani. Hän maksoi kaikki velkani. Mä siksi katson Jeesukseen. Oikein kiva olla taas täällä teidän kanssa yhdessä ja kiva nähdä, että tuvassa on näinkin paljon porukkaa. Sitten tulee aina hyvä mieli. Anna Herra sinun rauhasi just nyt tähän hetkeen, rakas taivaallinen Isä. Kiitos Jeesus siitä, että sä kosketat jokaisen sydäntä ja mielialaa ja mistä hyvänsä itse kukin meistä on tähän hetkeen tullut, niin Herra kiitos, että me saadaan kaikki se elämän taisteluiden humu jättää nyt sun jalkojesi juureen Jeesuksen nimessä. Siunaa rakas Jeesus, että tänäänkin jonkun ihmisen elämä muuttuu. Aamen. Taisteluiden keskellä, kun eletään tänä päivänä, se on hyvin moninaista elämää. Ja taistelut on hyvin moninaiset.
meillä ihmisillä jokaisella omat juttumme, missä me koetaan heikkoutta ja missä on meidän elämän suurimpia asioita, missä meitä kiusataan eniten. Missä tuntuu välillä, että liha vyöryy yli ja tahtoo masentaa ja murtaa alle ja missä vihollinen tulee sitten ja yhtyy tämän lihan kanssa. Että se meidän henki ei vaan jupeleeraisi yhtään. Oltaisiin aina vähän niin kuin itku silmässä ja semmoisia masentuneita ja vähän sille, no en mä jaksa, rakas Jeesus, kun on niin vaikeeta. Ja silti me unohdetaan sen, että hieno juttu Raamatusta, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ja jos Jumala on kerran kutsunut meidät sotilaaksi tässä maailman ajassa, niin mehän tarvitaan sitä väkevyyttä. Ja jos Raamattu sanoo, että se tulee siitä ilosta, niin pitää oppia löytämään Kristuksessa niitä pieniä juttuja, mistä se ilo kimpoilee. Koska muuten me joudutaan taistelemaan koko aika ja olla koko aika murheellisia. Mutta Jumalan henki ei halua, että me ollaan koko aika murheellisia, vaan se haluaa, että meillä on myös hyvä olla. Se haluaa, että me osataan iloita siitä, että me saadaan olla uskossa. Iloita siitä, että me saadaan jakaa sitä, mitä Jumala on antanut meille. Että se valo loistaa meistä ja meidän elämästä maistuu se suola siihen meidän ympäristöön. Että ihmisetkin, ketä ei voi edes sanoilla voittaa, me voitetaan ne pelkästään sillä, että Kristus meissä kirkkauden toivo on niin elävästi näkyvä, että sitä ei voi vastustaa. Kun mietin tätä kokousta tuossa mennä viikolla, niin mulle tuli tämmöinen asia mieleen, että sotilaan arki. Että mitä ihmettä se on se sotilaan arki, kun me kaikki kuitenkin ollaan sotilaita, kun me ollaan uskoon tultu. Jo vanhassa testamentissa jo 7:1 sanoo näin. Eikö ihmisen olo vaan päällä ole sotapalvelusta? Eivätkö hänen päivänsä ole niin kuin palkkalaisen päivät? Kärsivän jokin sanat vanhan liiton aikana osoittaa meille tämänkin päivän uskoville, että jo vanhan liiton pyhät tiesivät olevansa sodassa. Huolimatta siitä, että siihen aikaan ei vielä ollut valtavia opetussarjoja siitä, että kuinka meille tulistetaan sotilaiksi ja kuinka me olemme Jumalan palkkalaisia ja palvelijoita ja näin edelleen. Mutta Jobi tiesi sen jo vanhan testamentin aikaa. Vanhan liiton pyhät eivät pelkästään tietäneet, vaan he myös sovelsivat näitä asioita jo siihen aikaan ihan arkielämän käytössä. He olivat arkielämän sotilaita. Hebrealaiset 11:32-38. Ja mitä minä vielä sanoisin, sillä minulta loppuisi aika, jos kertoisin Gideonista, Baarakista, Simsonista, Jeftasta, Daavidista ja Samuelista ja profeetoista, jotka uskon kautta kukistivat valtakuntia. Pitivät vanhuskautta voimassa, saivat kokea lupauksien toteutumista, tukkivat jalopeuran kilät, sammuttivat tulen voiman. Pääsivät miekanteria pakoon, voimistuivat heikkoudesta, tulivat väkeviksi sodassa, ajoivat pakoon muukalaisten sotajoukot. On ollut vaimoja, jotka ylösnousemuksen kautta ovat saaneet kuolleensa takaisin. Toiset ovat antaneet kiduttaa itseensä, eivätkä ole ottaneet vastaan vapautusta, että saisivat paremman ylösnousemuksen. Toiset taas ovat saaneet kokea pilkkaa ja ruostimista. Vierätä kahleita ja vankeutta. Heitä on kivitetty, kiusattu, rikki sahattu, miekalla surmattu. He ovat kierrelleet ympäri lampaan nahoissa ja huohen nahoissa. Puutteen alaisina, ahdistettuina, pahoinpideltyinä he, jotka olivat liian hyviä tälle maailmalle. He ovat harhailleet erämaissa ja vuorilla ja luonnissa ja maakuopissa. Ja Jobista huomaamme, että hän taisteli elämänsä kipeimmissä hetkissä uskon jalon soturin taistelun. Eli idea oli tässä. Job luovutti elämänsä, itsensä, läheisensä ja asiansa koko elämänsä täydellisesti Jumalan käsiin. Ja tämä tuntuu, että se on sellainen pieni vaikeus meillä tämän päivän uskovilla. Meillä tulee niin paljon erilaista informaatiota joka puolella. Me eletään taisteluiden keskellä ja koko aika vyöryy ja vyöryy kaikenlaista ja aina en tiedä, mitä edes uskoo siellä.
Mutta Jumalan käsiin antautuminen kokonaisuudessaan on asia, jota Jumala itse odottaa meitä. Hän kaipaa sitä, että me luovuttaudumme kokonaisuudessaan hänelle. Job nöyrtyi Jumalan tahtoon ja luotti Jumalan hyvyyteen silloinkin, kun kaikki häneltä viettiin. Hänelle ei jäänyt mitään. Myös me Uuden liiton pyhät, me olemme tässä sodassa. Ja tähän sotaan on kutsuttu kaikki Jeesuksen uskovat seuraajat. Miehet, naiset, lapset, nuoret ja kaikki vanhukset. Meille Uuden liiton pyhille on asia opetettu Raamatussa. Meille on kerrottu, miksi olemme sodassa, ketä vastaan olemme sodassa, mitkä ovat varusteemme. Ja ennen kaikkea meille on kerrottu se, että taistelemme Jeesuksen hankkimasta voitosta käsi. Välillä niiden elämän tiukkojen taisteluiden keskellä unohtuu se tosiasia, että voitto on jo saavutettu. Ja tämä mun taistelu tässä, tämä on vain yksi etappi sitä lopullista voittoa kohti. Ja jo vanhassa testamentissa tiedettiin tämän asia, kun Jobista puhuttiin, niin Jobi sanoi luvussa 19 ja 25 näin. Minä tiedän lunastajani elävän ja viimeisenä hän on seisova multille päällä. Aika vahvat sanat ja aika pitkän aikaa ennen kuin tuli Jeesus. Uudessa testamentissa kerrotaan kuitenkin aika paljon sodasta ja opetetaan meitä, että millä tavalla näitä asioita pitäisi kohdata. Ja millä tavalla tulisi taistella, mitkä ovat ne meidän varusteet ja niin edelleen. No näistä varusteista puhutaan Efesolaisille luvussa 6, jakeesta 10 ja 18. Siinä puhutaan sota-asusta, Jumalan sota-asusta. Siellä mainitaan myös näin. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu. Voidakseen ne kestää? Mitkä? Perkeleen kavalat juonet. Amen. Sillä meillä ei ole taistelua verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Ja sen jälkeen siinä kehotetaan sitten, että pukekaa päällenne tämä sota-asu. Nyt kun me lähdetään elämään tätä meidän elämää ja taistelemaan näitä taisteluita, niin kun me muistamme sen, että Jumala on jo voittanut tämän kaiken Golgatan keskimmäisellä ristillä, niin meidän täytyy löytää semmoinen rohkeus Kristuksessa. Ottaa ne askeleet, että mitkä hyvänsä ne meidän elämän taistelut on. Me lähdetään siitä hetkestä, siitä lähin. Että nyt tapahtuu mitä tapahtuu. Jaksoimatta en jaksanut, mutta Jeesus on voittaja. Koska silloin se antaa meille sitä voimavaraa pyhässä hengessä, taistellaan niitä taisteluita loppuun, eikä me uuvuta jokaisen taistelun alla, vaan me ruvetaan huomaamaan, että yhtäkkiä me ruvetaankin voittamaan näitä taisteluita yhä useammin ja yhä useammin. Ja välillä tuntuu siltä, että näitä taisteluita käydään valtavasti mielen alueella. Ja voi miten raskasta se on tapella itseänsä vastaan. Siellä niinku tuntuu välillä, että se niinku repii ihmisen palaseksi. Mutta sitten huomaa sen, et kun aivan sillä järjellisellä sodankäyntitaktiikalla, jonka Jumala on meille antanut, pyhässä hengessä viedään se mun likainen tai huono ajatus tai vääränlainen systeemi, viedään se sinne Jumalan jalkojen juureen. Ja ihan rakas Jeesus, tämä ei kuulu mulle tämä ajatus, tämä ei ole mun ajatus. Ota pois multa nämä tällaiset ajatukset, mä haluan voittaa tämänkin taistelun. Mä en halua taas langeta tähän tai tähän asiaan. Mä en halua taas puhua pahaa tuosta sisarista tai veljestä. Mä en taas halua liioitella tuosta ihmisestä jotakin. Tai en halua taas varastaa. Tai en halua valehdella. Tai mitä tai en halua polttaa tupakkaa. Mitä tahansa. Se meidän sisäinen taistelu on. Jeesuksen nimessä me voidaan nämä taistelut voittaa. Koska me lähdetään pukemaan tätä sota-asua ylle, niin perusasia siinä on se, että se on pelastavaa uskoa, jossa meidät on uudesti synnytetty elävään toivoon Kristuksen kautta.
Ja tästä se niin kuin lähtee kimpoamaan. On paljon ihmisiä, jotka rukoilee aina aamulla, että nyt mä puen tämän sota-asun yli, että mä vaan pelastuksen kypärän päähän. Ja nyt mä kengät tästä ja otan ton kielen ja miekan tosta ja näin. Ja se on ihan ok. Kuka haluaa tehdä näin, niin saa tehdä näin. Mutta periaatteessa Jumalan maailmassa se sota-asu on meidän yllä koko ajan, koska mun koko elämä kuuluu Kristukselle. Mä en voi ainakaan itse henkilökohtaisesti tehdä sitä, nyt kun mä tulen tästä illan kokouksesta meidän kotiin. No niin, otanpa nyt tämän sota-asun ja tämän raskaan haarniskan tästä pois. Heitän sen tuonne noin ja otan vähän lomaa. Mistä mä otan lomaa? Kristuksesta. Siinä on mun yllä koko aika tämä Jumalan pyhä sota-asu. Ja se on oikeasti hirveän yksinkertainen asia. Ja se yksinkertaisuus on siinä, meidän tulee pysyä Kristuksessa. Tämä on se pointti. Ja tämä on näin yksinkertainen juttu. Me jokainen ymmärretään se, että täytyy pysyä Kristuksessa. Ja mitä syvemmin me pysytään Kristuksessa, sitä enemmän Jumala voi meitä käyttää ja täyttää. Ikuinen ongelma on ollut ristinkansan keskellä se, että mitä täytyy tehdä, että tulee Jumalan hyväksymäksi ja mitä täytyy tehdä, että saa Jumalalta enemmän lahjoja ja olla parempi ja näin. Ja kun me tiedetään, kun Raamattu opettaa, että ne ei voida tehdä mitään, kun se on kaikki lahjalla. Mutta silti siinä on semmoinen tietynlainen todellisuus. Jos mä elän syvällä Kristuksessa, mitä lähempänä Jumalaa, sitä enemmän Jumala voimaa käyttää, koska kun silmä näkee, korva kuulee ja sydän tuntee, mitä henki seurakunnassa tekee. Eiks joo? Mutta kun mä oon oikein kaukana Jumalasta, ei mulla ole aikaa kuunnella Jumalaa. Jumala kyllä voi johdattaa mua ja johdattaakin. Saa joskus välillä vaikka vähän todistaakin ja tällä lailla näin, mutta se on aivan eri asia olla sivussa sotapalveluksesta kuin sisällä kentällä ottaa taistelutantereella niitä voittoja Kristuksen alla. Jumala antaa jokaiselle soimaamatta, kuka häneltä anoo, sanoo Raamattu. Mitä enemmän me janotaan Jumalan voimaa, mitä enemmän me janotaan sitä, että rakas Jeesus, anna mä olen enemmän ja enemmän sun lähellä. Sitä enemmän mä olen Jumalan lähellä. Ei yhtään monimutkaista. Mutta liha, jota vastaan meillä on monta kertaa taistelu. Ja ilmavallat, vihollisen joukot, joita vastaan meillä on taistelu. Liha. Ja vihollinen toimii yhteistyössä meidän henkeä vastaan. Yrittää saada meidät musertumaan, häviämään ne taistelut. Yrittää saada meille sen mieleen, että onko Jumala edes olemassa, kun mulla on näin kovaa ja raskasta tämä elämä. Onko mä edes uskossa? Kuulunko mä edes Jumalalle? Miksi Jumala huomioi kyllä kaikki muut, mutta ei se huomioi mua? Mulla on ainakin hirveän tuttuja ajatuksia ollut tässä vuosikausien varrella. Ja mä uskon, että aika moni on elämässään käynyt läpi kaikenlaista samanlaista. Koska lihan ja vihollisen tarkoitus on, että kun sä olet ristin juurella, että se saa hinattua pois sut sieltä ristin juurelta sinne kukkulan alle. Missä sä kyllä tiedät, että siellä se risti on, mutta sä oot niin kaukana, että sä et enää näe sitä ristiä. Vihollinen sokaisee sut, rakentaa muurin sun ympärille. Se tieto ei enää riitä, että siellä on risti. Sä et enää ole sen ristin juurella. Silloin meille tulee elämässä se hetki, että Jumalani, missä sä olet. Voi tulla pelkoa, voi tulla ahdistusta. Me ei edes muisteta, että on olemassa sellainen asia, Raamatussa, kun Jumalan pyhä sota.
tässä hetkessä ei auta mikään muu kuin Jeesuksen Kristuksen veri. Rakas Jeesus, anna minulle kaikki minun syntini anteeksi. Se riittää. Eläminen yhdessä Jeesuksen kanssa on asia, johon meidän täytyy kasvaa, johon meidän täytyy opetella. Ja ohjeet ja neuvot on kaikki Raamatussa, rakkaat ihmiset. Se kertoo meille hyvin tarkkaan, millä tavalla ja mitä ja milloin meidän tulee toimia ja mitä meidän täytyy tehdä. Jumala haluaa koskettaa sinua ja minua tänä päivänä. Jumala haluaa parantaa meitä tänä päivänä. Jumala haluaa avata meidän sydämen vastaanottamaan sitä, mitä hän haluaa omasta maailmastaan meille luovuttaa. Jumala antaa suurienkin taisteluiden keskellä meille voimaa ja tahtoa hyvän tekemiseen ja hänen tahtonsa tuntemiseen. Alkuseurakunnan uskovat ihmiset Raamatun lehdillä kokivat kovia asioita uskonsa vuoksi, mutta he kestivät. Jotkut maksoivat uskostaan jopa hengellään, eivätkä silti luopuneet. On sellaisia maita tälläkin hetkellä, rakkaat ihmiset, niin kuin tiedätte, joissa uskovia vainotaan ja surmataan edelleen. Ja monille Jeesuksen seuraaminen maksaa elämän, työpaikan, perheen, terveyden, jopa hengen. Ulkoisesti heidän tilanteensa voisi näyttää toivottomalta, mutta he ovat voittaneet sotansa. Jokainen uskossa säilynyt kristitty on voittaja. Tämä on se syy, minkä takia mä jaksan tehdä tätä työtä. Mä en ole niinkään evankelista. Mutta mä haluan, että jokainen uskova, kuka on elämässään löytänyt Jeesuksen, vaikka elämään tulisi mitä, että se kasvaisi Kristuksen voimassa niin paljon, että tuli eteen elämässä mitä tahansa, hän säilyisi voittajana loppuun asti. Ettei maailma turmelisi eikä vihollinen veisi. Ja tässä Jumala antaa meille voiman jokaiselle päivälle. Koska se on sotilaan arkea. Me taistellaan, joo, me välillä hävitään, mutta me noustaan aina uudestaan. Joka kerta me noustaan aina uudestaan. Mä näin joskus aikanaan sellaisen näin, kun mä olin haavoittuneena taistelutantereella. Ja mun silmät tavassa, mä olin siellä mudassa makasin ja mä avasin mun silmät. Mulla oli tämmönen vanha-aikainen sota-asu päällä ja mä katsoin, kaikki on kuolleita siinä ympäri. Mulla oli miekka kädessä. Mä löin sen miekan siihen maahan ja sitä pitkin tukeutuen nousin ylös jälleen taistelutantereelle. Tämä on, rakkaat ihmiset, kutsumus meidän jokaiselle. Huolimatta elämän vaikeista tilanteista, mitä meillä kaikilla on, sairautta, ihmisuuden ongelmia, taloudellisia ongelmia, mitä tahansa. Joka päivä Jeesusta Kristusta uudelleen ja uudelleen. Vihollinen on ovella taktiikassaan. Pahan palavat nuolet ovat usein epäuskon ja pelon siemeniä, joita vihollinen yrittää kylvää mielimme ja elämäämme, jotta emme luottaisi Jumalaan ja hänen sanaansa. Vihollinen on alusta asti kyseenalaistanut Jumalan sanan. Hän sanoi jo paratiisissa Eevalle, että onko Jumala todella sanonut näin. Vihollinen hyökkää myös epäuskon aseilla. Ajatus siitä, että riittääkö ristintyö enää kohdalla, niin olenko pelastanut, riittääkö armo enää minulle. Tällaisia aseita vastaan meillä on Jumalan pyhä sota-asu. Kaikki ensin. Jumalan sota-asu pitää sisällään totuuden vyö. Maailmassa hajoaa ihmissuhteita tuon tuosta valheiden takia. Seurakuntia eksyy ja rikkoutuu valheiden puhumisten ja harhaoppisten julistusten tähden. Kuinka kukaan sotilas voisi käyttää valheen verkkoa totuuden vyön sijaan? Kyllä siinä äkkiä haaniska tippuu, kun ihminen rupeaa käyttämään väärin Jumalan sanaa ja sitä voimaa, jonka Jumala on hänelle antanut. Me tiedämme, että Jeesus on täynnä armoa ja totuutta. Ja pyhä henki on totuuden henki, joka johtaa meidät kaikkeen totuuteen.
Johanneksen evankeliumi 16:13 sanoo: mutta kun hän tulee, totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkien totuuteen, sillä se, mistä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu, ja tulevaiset hän teille julistaa. Raamatussa käsketään puhua myös totta toinen toisillemme, mikä on äärimmäisen tärkeää. Efesolaiskirje 4:25. Pankaa sen tähden pois valhe ja puhukaa totta, kukin lähimmäisenne kanssa, sillä me olemme toinen toistemme jäseniä. Ja se tarkoittaa sitä, että seurakunta on Kristuksen ruumis, jossa Kristus on pää. Ja me olemme tämän ruumiin jäseniä. Me emme ole irrallisia, käsi ei voi sanoa jalalle, että meissä pois, kun meidän sua tarvii. Me tarvitsemme kaikki toinen toisiamme. Jokainen meistä on Jumalalle tärkeä. Ja sinäkin, joka nyt just tällä hetkellä ajattelet, että ei Jumala halua minua, tai ei Jumala halua koskettaa minua, että minulla ei ole mitään, mihin Jumala olisi minusta kutsunut tai muuta. Ja mä haluan vahvistaa sulle tänään. Juuri sinä olet kutsuttu, ja juuri sinä olet tärkeä Jumalalle. Herra, avatkoon sun maailman, että sä näkisit, kuulisit ja ymmärtäisit, mitä Jumala haluaa puhua sulle. Siellä on vanhuskauden haarniska. Meille on annettu puolustaja, pyhä henki, Galatalaiset 5:16. Minä sanon, vaeltakaa hengessä niin, ette lihan himoa täytä. Meille kaikille. Alttius rauhan evankeliumille. Jokainen uskova on kutsuttu kertomaan Jeesuksesta. Pelastuksen kypäri, hengen miekka, Jumalan sana. Meille on rakkaat ihmiset annettu Raamattu. Uskovien yhteys. Pyhä henki. Kaikki se, mitä Jumala on meille antanut, tekee meille mahdolliseksi sen, että me voimme taistella ja voittaa. Me emme ole hävinneet, rakkaat ihmiset. Me olemme voittaneet. Kiitos Jeesus siitä, että sä annat herra meille kaikille semmoisen voittoisen mielen takasta taivaallinen isä. Annat herra meille voimaa siihen uskon päämäärään, rakas taivaallinen isä. Anna meille voimaa kaikissa koettelemuksissa, herra, kaikissa taisteluissa, herra. Kosketa sydäntä ja kosketa mielialaa, rakas taivaallinen isä. Anna kaikille kaikkien synnit anteeksi, isä. Poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja kiitos herra siitä, että sä otat meitä lähemmäksi, aina vain lähemmäksi sinua, isän ja pojan. Ja pyhän hengen nimeä. Aamen. Luoksesi saavuin, murre maailman järjestelmään.
En yksin enää milloin.